Tässä Jami Kuperinen Häkkiradio. Mä ollaan täällä Hipkolla Jasse Junkkarin Catch Paini-leirillä. Kerros vähän yleisölle, mitä on Catch as Catch Can Paini? Catch as Catch Can Paini, eli ota kiinni missä saat paini, on tämmönen vanha englantilainen painityyli, painitapa. Se on Lancasterin osavaltiosta tai mistä kruunukunnasta joskus vuonna kilpi ja miakka kehitetty. Ja tuossa 1900-luvun alussa tuli tosi suosittu viihde- ja urheilumuoto, varsinkin Amerikassa, kun Amerikkaan muutti näitä Lancasterilaisia painioita. Niin siellä sitten ajat painia ammatikseen. Siinä kaveri pitäisi olla selälleen tai väännettyä jonkun sortin lukkoon luovutettua. Ei saa kuristaa, mutta niveliä saa vääntää ja kääntää vaikka kuinka paljon. Ja sitten siellä on suomalaisiakin painimestareita, muutti 1900-luvun alussa sinne ja pärjäsi todella hyvin. Oli grekotaustaisia, mutta sitten oppi nopeasti sinne catchin jalkatemput ja raatotteet ja voitti mestaruuksia. Väinö Ketonen esimerkiksi on yksi näistä suomalaisista painijoista. No, mitäs sä tämmöisestä lajista innostuit? No, mä muistan jo pienenä, että faija kertoi mulle jostain catch painista, että Oulussa kävi jotain tämmöisiä amerikkalaisia pellepainijoita, niin se nyt on ensimmäinen ensikosketus. Mutta sitten tämä potku.net-foorumi, mä olen lueskellut sitä paljon tässä viimeiset 10 vuotta suunnilleen, ja siellä sitten tämmöinen Kari Aittomäki-niminen Budo-legenda niin kertoi tämmöistä catch-painista, ja mä kiinnostuin siitä sitten, että onko jotain tämmöistä niin kuin länsimaalaista lukkopainia. Niin aloin tutkimaan sitä internetistä ja olen tässä viimeiset 5 vuotta käynyt kaikessa divareissa Suomessa, Helsingissä lähinnä, ja kaivannut ja etsinyt vanhoja jiu-jitsuja, paini- ja nyrkkelykirjoja ja ennen kaikkea tätä catchia sitten tutkinut, että millaisia tekniikoita ja mikä sen historia on. Ja pari vuotta sitten kuulin, että Wiganissa, mikä on täällä, just täällä Englannissa Lancasterissa, niin siellä on tämmöinen vanha 70-vuotias kaveri Roy Wood, joka on oppinut tätä vanhaa catch-painityyliä, mikä on melkein jo sukupuuttoon kuollut, niin oppinut sitä omalta mestaripainia opettajaltaan Billy Rileyltä. Ja menin sitten, otin lennot Lontooseen ja siitä junalla Wiganiin ja lähdin kokeilemaan, että miltä tuntuu. Ja kävin sitten muutama kuukausi jälkeen vielä uudestaankin semmoisella kansainvälisellä coachien tai tulevien coachien leirillä opettelemassa temppuja ja vähän kisaamassakin catchissa. Sitä yritetään nyt elvyttää uudestaan. Että käytännössä 100 vuotta sitten se muuttui niin kuin pellepainiksi tai showpainiksi, mitä nyt haluan sanoa. Että sopupeleistä tuli niin kuin normia. Tehtiin viihdyttävämmäksi kaikilla ihmekuperkeikoilla, mutta nyt sitä taas yritetään palauttaa tätä vanhaa tyyliä. No, kerro vähän kokemuksia, minkälaista siellä oli Viganissa, niin kuin se treenaaminen? Ihan kovaa oli treenaaminen, että kovat alkujumpat, hikijumpat ja oli hienoa, että oli semmoinen vanha jäärä, joka näytti vanhoja tekniikoita. Aika samantyylisiä tekniikoita kuin brassitsussa tai lukkopainissa. Et kimura, eli kaksoisranneote tai double wrist lock, niin kuin sitä sanotaan englanniksi, niin oli paljon käytössä. Ja toe hold, eli varvasote, niin sehän on kans jo ihan terminä, niin catch-termi ja catch-lukko, mikä on tullut sitten yleistynyt täällä vapaa-ottelussa ja brassiutsussa ja lukkopainissa. Mut oli siistiä, on niin kuin kiva olla osa tätä vanhan tyylin elvytystä. Miten sitä catch as catch can paini tai tyyli eroa lukkopainista? No niin kuin sanottu, niin säännöissä siinä matsi loppuu, jos kaveri menee harteille, eli jos se selätetään. Ja se on totta kai tekee ihan tosi suuren eron vapaa-otteluun tai lukkopainiin tai veihin, mutta sitten ei myöskään kuristuksia, mikä tekee kans aika iso eron. Et sitä voisi sanoa, että se on vapaa painia lopetuksilla. Toisaalta se on kyllä ihan oma ottelutyylinsä, koska siinä ei ole esimerkiksi pisteytyksiä, siinä ei ole aikarajaa. Ja se, että siihen tulee ne lopetukset, niin totta kai muuttaa sitä kokonaispakettia. Että se on kyllä ihan oma lajinsa, mutta niin kuin rautalangasta vääntää, niin voisi sanoa, että se on vapaa painia lopetuksilla. No, harrastaako sitä sitten kuinka paljon missään muualla? Tosi vähän. Moni väittää, tai ei nyt moni, mutta netistä löytyy kaiken näköisiä mukamaskäätsopettajia lähinnä Amerikasta, jotka yrittää takoa helpot dollarit pois sillä. Mutta oikeastaan on vaan kaksi tämmöistä vanhaa mestaria, tai Roy Wood, kenen mä oon käynyt opettelemassa catchia, ja sitten on semmoinen kuin Billy Wicks Jenkeistä, joka osaa tätä catchia, ja totta kai heidän oppilansa sitten osaa tätä
ihan oikeata catch-urheilulajia. Catch on kyllä vaikuttanut esimerkiksi vapaa-otteluun ja beihin ja moneen muuhun lajiin, mutta ennen kaikkea japanilaiseen vapaa-otteluun. Sieltä semmoiset kaverit kuin Carl Gotch ja Billy Robinson, jotka on täältä Wiganista oppinut catchia, niin he muutti Japaniin 70-luvulla, 80-luvulla ja opetti sitten tätä catchia näille japanilaisille ammattipainijoille. Ja sitten esimerkiksi Sakuraballe, joka oli ammattipainija ennen kuin sitten Prideissa katko kädet kaikilta greiseiltä. Että kyllä siellä niin kuin tavallaan on monta tyyliä ja on monta vapaa-ottelijaa, jotka on jollain tavalla, niin heidän opettajat on tehnyt catchia. Mutta on enää kaksi kaveria, jotka sitä oikeasti opettaa semmoisena, kun sitä tehtiin 100 vuotta sitten. No mites tämä catch-paini sun mielestä sitten välittyy vapaa-otteluun? No nykypäivän vapaa-ottelussahan on paini, kaikki painitetyy, tai niin kuin vapaa-paini ja grekopaini on hirveän hyviä pohjia, että koska se kuka pystyy siihen pystypainijan kaikkeen siinä dominoimaan, niin se määrää, että ollaanko pystyssä vai matossa. Ja catch-paini on nyt, kun se on uudestaan nousemassa tai heräämässä henkiin, voisi sanoa, niin ihan se urheilullinen taso ei ole mikään jäätävä, että ei se ole mitään samaa luokkaa kuin olympiapainityylit, ei edes samaa luokkaa kuin brassijutsu tai lukkopaini. Mutta kyllä siis se urheilullinen taso nousee tästä vuosi vuodelta. Mutta enimmäkseen mä sanoisin, että vapaa-otteluun silloin on annettavaa samaa kuin muissakin painityyleissä. Eli ne alasviennit, se vaatii kovaa kondista. Mutta on siellä muutama semmoinen lopetus, niin kuin Twisteri, minkä Eddie Bravo on lanseerannut hyvin. Banana Split. Ehkä naamalukot ja niskalukot on semmoisia, mitä ei löydy muista lajeista, mitä catchissa on tehty kautta aikojen. Että jos jotain tommosia yksittäisiä tekniikoita, niin niistä voisi olla jottain apua. Mutta kyllä nykyään vapaa-ottelu on niin oman lajinsa, että totta kai vahva tausta jostain kovatasoisesta kamppailu-urheilulajista, niin kuin mikä tahansa paini, BJ, judo, nyrkkeily, potkunyrkkeily, niin on hyvä pohja, ellei sitten niin kuin ole aloittanut vapaa-ottelua jo ihan pienestä niin kuin omana lajinaan. Josh Barnett ja Erik Paulsson taitaa olla ne suurimmat sanansaattajat, niin kuinka paljon sä heitä sitä seuraat? Kyllä mä jonkun verran. Mä katson aina Googlesta, että catch-scan laitan sinne tai catch wrestling joka viikko ja katson, että mitä on tullut. Ja aina silloin tällöin siellä löytyy sitten niin kuin tämän Josh Barnettin ja Erik Paulssonin juttuja, jotka tosi hyvin promoo catchia, ja mä toivon, että toi Barnettin pärjää Listeria vastaan ja muutenkin urallaan, koska ne niinku heiluttaa sitä catchin lippua. Mulle he ei ole niinku 100-prosenttisia catch-painijoita kylläkään, vaan se heidän tyylinsä on saanut vaikutteita niinku tästä ennen kaikkea japanilaisesta ammattipainista, mikä on taas saanut vaikutteita tästä catch-wrestlingistä. Mutta hyvä, että heiluttavat sitä catch-lippua ja tuovat niinku tietoisuuteen tätä nimeä. Toivotko sä sitten, että laji yleistyisi Suomessa ja mitkä sun mielestä olisi sellaiset työkalut siihen, että saatais tätä laji tunnetummaksi täällä? Totta kai mä toivon, että catch paini, mun mielestä se on niin hienoa tämmöistä länsimaalaista kamppailu-urheiluperinnettä, että mä haluaisin nähdä, että se kasvaa urheilulajina ympäri maailmaa. Ja sillä on kumminkin, vaikka Suomessa se ei koskaan ollut hirveän suosittua, niin suomalaiset maahanmuuttajat tai siis suomalaiset painijat, jotka muutti Jenkkeihin ja Kanadaan ja jotkut Englantiinkin, niin heistä tuli ihan suuria mestareita, niin kuin sanotaan, taisinkin mainita tämän Väinö Ketosen, sitten oli Karl Lehto, Armas Laitinen, August Jokinen, monia huippupainijoita, amatööripainijoita Suomesta, jotka sitten pärjäs siinä ammattikätsissä Jenkeissä, niin tavallaan jollain tavalla siinä on myös semmoista suomalaisuutta mukana tässä lajissa, mikä muuhun vetoo. Ja varmaan moni muihinkin suomalaisiin. Ja miten sitä sitten saisi Suomessa nousemaan? No mulla on nyt toi sali tuolla Espanjassa ja toivon totta kai, että se pärjää. Mutta jos joku päivä sieltä pitää tulla auringosta takaisin tänne kauniiseen koto-Suomeen, niin tekisi niin kuin kyllä sitten mä lähtisin puskemaan tätä catchia varmaan eteenpäin, tekemään sitä enemmän tunnetuksia, opettamaan niitä tekniikoita. Mutta totta kai joku muukin voi sen tehdä. Ja Wiganissa, niin siellä löytyy opetusta catchiin. Ja nyt taas tämänkin vuoden lopussa niin on semmoinen kansainvälinen catch-leiri, mihin voi osallistua. Sinne mennä harjoittelemaan muiden innokkaiden kanssa ja tämän Roy Woodin opetuksella.
pitää vaan saada catch-kisoja, semmoisia painikisoja, missä on selätykset ja lopetukset mukana. Ja olisi ehkä, jos saataisiin jotain tämmöisiä, että vaikka meidän UFC-ottelijat, Anton Kuivanen ja Tom Niinimäki, ne onhan kavereita meidän, eikä varmaan haluaisi otella toisiaan vastaan niin kuin vaparisäännöillä, mutta ehkä catch-säännöillä, niin se voisi olla semmoista hyvää promoa, jotain ton tyylistä. Mitä sä treenaat itse päivittäin? Niin kuin sanottu, niin mä asun Espanjassa ja meillä on siellä Marek Kosteskon kanssa BJ-sali, brasilaisen jiu-jitsun sali. Ja päivittäin opetan ja treenaan brasilaista jiu-jitsua puku päällä ja ilman, sekä siihen vapaa-otteluun tai valetudotekniikoita ja strategioita ja myös itsepuolustusta. Opetan brassijutsua ihan perinteisellä kaavalla, niin kuin Demian Maia on meille sitä opettanut. Mutta miten kun puhutaan nyt catchista, niin mä yritän siinä varsinkin lukkopainissa ilman pukua, niin mä yritän käyttää näitä semmoisia strategioita ja tekniikoita, mitä mä oon oppinut siellä Wiganissa, mitä mä oon oppinut noista vanhoista painikirjoista. Eli mä yritän olla menemättä selälleni silloin, kun mä haluan sitä mun catchia treenata, niin mä en mene selälleen, koska catchmatchissa sitten tulisi häviö. Ja haen sitten tämmöisiä vähän erikoisempia lukkoja, niin kuin banana splittiä, calf crankia, mä haen tosi paljon nykyään toe holdia. Joskus vähän niskalukkoakin, vaikka ei välttämättä harjoituskaverit siitä tykkää, mutta kyllähän sekin kuuluu kamppailuun. No, jos mennään nyt ihan pikkasen tästä catchin ulkopuolelle, niin mitä sulle muuta kuuluu? Mulle kuuluu tosi hyvää. Mä tulin perjantaina tänne Suomeen moikkaamaan ystäviä ja perhettä. Ja vaikka niin kuin Espanjan aurinko, Fuengirola-aurinko lämmittää ja siellä on iloisia ihmisiä, kauniita naisia ja viini on halpaa ja treeni on kivaa, niin totta kai onhan sitä on välillä koti-ikävä. Mutta nyt pääsykin tälleen about 3-4 kuukauden välein. Mä oon käynyt täällä Suomessa moikkaamassa kavereita ja perhettä lähinnä. Nyt mä yritän treenata kovaa. Mulla on matsi tulossa Marbellassa 2. elokuuta. Piti olla tittelivyöstä, 8-4 tittelivyöstä, mutta ilmeisesti tää mun vastustaja, tittelivyön haltija, niin jänisti tai jotain. Who knows, niin nyt yrittää etsiä mulle jotain muuta kavereja, joille voisin vääntää sitten bananaspetin päälle. Mutta tosi hyvin menee. Kiva olla täällä Suomessa. Kiva olla vetämässä leiriä täällä Hipkolla. Hei, tähän vielä loppuun. Haluatko lähettää terkkoja Suomen Grapplin kansalle? No, lähdetään terveisiä, että mulla on matsi siellä Marbellassa. Tulkaa katsomaan, jos pääset. Tulkaa ottaa aurinkoa Fuengirolaa ja tulkaa treenaamaan meidän Gaijin salille. Ja tsikatkaa mun vanhoja matseja. Mä en ole tässä nyt 4-5 vuotta ottanut vapaa-ottelua, mutta back in the days mä olin kova nimi ja ties vaikka ottaa se vielä joku päivä täällä Suomessakin, että sen verran vielä löytyy sisua ja liekkiä, niin promoottoreille terveisiä, että mä tappelen vaikka Paavin kanssa hississä, kun rahassa sovitaan.